Peili. Peili auttaa nähdä vanhaa uudella tavalla. Voi ajatella, että se näyttää samaa, mitä oikeassa elämässä on. Mutta peilistä näkyvää ei ole samaa. Ei koskaan. Peili luo harhatodellisuutta, ja niitä ennen näkemättömiä todellisuuksia on tulvamääriä. Peili on kuin portaali muihin ulottuvuuksiin. 38 kuukautta sitten muutin Suomeen, toisin laskettua vähän yli 3 vuotta sitten. Ennen muuttoa oli ollut pakko saavuttaa riittävä suomen kielen taso päästäkseni lukioon. 5 vuotta myöhemmin puhun suomea päivittäin. Kielet, kielitiede ja monikielisyys ovat aina herättäneet kiinnostusta sydämessäni. Nyt voin ylpeästi sanoa, että olen monikielinen. Tänään itse kuulun tähän yhteiskunnallisesti elintärkeään yhteisöön, vaikka en alun perin ollutkaan. Muuttumismatkan aikana kieliopin pänttäämisen, sanavaraston jatkuvan laajentamisen ja muiden yksinomaisesti teknisten yksityiskohtien lisäksi minun tarvitsi opetella tuntemaan ja ymmärtämään itseäni sekä muita. Löytyy paljon upeita ystäviä, jotka ovat tukeneet minua koko matkan varrella. Enemmistö heistä on myös ylpeästi monikielinen. Joidenkin vanhemmat ovat monikielisiä, jotkut muuttivat pois isänmaastaan, jotkut kaverit eivät koskaan asuneet isänmaassaan, tai tämä ei näkynyt missään horisontissa. Me kaikki kannamme mukanaan mutkikaita, mutta rikastuttavia ainutkertaisten tunteiden värjäämiä tarinoita. Uskon, että monikielisyys on rikkaus, aarre ja lumo. Monikielisyys on luonnosta ilmestynyt riittojen ja ymmärryksen puutteen ratkaisu. Monesti tämä aarre jää huomaamatta hommien kesken, mikä minun mielestä on törkeä virhe. Tämän teoksen kautta tahdon arvostaa maailman solmijoita ja heidän ylivoimaisia taitojaan, ainutlaatuisuuttaan, ymmärtäväisyyttään. Haluan tutkia ja ainakin yrittää oivaltaa, kuinka suuresti monikielisyys vaikuttaa ihmisiin ja kuinka suuri on monikielisten vaikutus maailmaan. Ja peili tässä tehtävässä on minun avukseni. Idea yhdistää peiliä ja monikielisyyttä yhdessä taideteoksessa ei tullut mieleeni heti. Kun mä sain käsiini tämän vuoden kuvataiteen diplomin tehtävää paperin, mä mietin, että olisi ihanaa toteuttaa jonkin omasta päästä idean yhden diplomin tarjoaman tehtävän kautta. Tällä mielellä keksin semmoisen asian, että mä valitsin muutamat minusta kiinnostavimmat tehtävät ja niiden viereen mä kirjoitin omassa päässä pyöriviä ideoita, visioita, kiinnostusaiheita, kiinnostuskohteita. Ja näiden 2 puolen minun tuli luoda mahdollisimman sopivaa välistä yhteyttä. Monikielisyyden tärkeys ja peilin symboliikka vaikuttivat minusta erinomaisen yhteensopivalta. Heti tiesin, että myöskin mä aion tehdä fyysisen objektin, joka on päähine, joka asettuisi, tai ei niinku alun perin tiennyt, että se olisi päähine, mutta tiesin varmasti, että mä haluaisin tehdä objektin, joka olisi vuorovaikutuksessa kasvojen kanssa ja joka olisi pään päällä. Minua inspiroivat
vahvasti päähineet islantilaisen taiteilijan Björk. Ihastuin siihen tapaan, miten päähine ja käyttäjän pää, tässä tapauksessa Björkin pää, oleskelevat vuorovaikutuksin. Björk inspiroi minua pääosin visuaalisesti, mutta Ervin Wurmin installaatiosarja One Minute Sculpture synnytti minuun yleisen käsityksen päähinen ja käyttäjän kasvojen väleistä, jonka halusin näyttää. Tykkään paljon siitä, miten ihminen, tässä tapauksessa käyttäjä, tässä installaatiosarjassa eläytyy objektin linjaamaan tiehen. Pääseikka istuu siinä, että joka ikinen pystyy eläytymään taiteilijan tavoittelemaansa tilanteeseen. Tätäkin lähestymistapaa halusin hyödyntää minun teoksessani. Kun konsepti oli päätetty, tuli materiaalien vuoro. Selaillessani toria törmäsin sellaiseen massiiviseen rikkinäiseen peiliin, jota haluttiin antaa pois jopa ilmaiseksi. Hain heti tämän, koska on se paljon ilmaista ja hyödyllistä materiaalia, jota voi käyttää monipuolisesti ja jolla voi pelata rajattomasti. Selkeämmän ja syvemmän suunnitteluprosessin alettua aikomus oli sijoittaa peili taideteoksen imaginäärikeskiöön, jonka ympärille piti tavallaan ideoida jatketta. Sillä hetkellä tajusin, että vaikka itselläni on tarpeeksi kerrottavaa, myös on minun monikielisillä kavereilla, joiden kokemuksia tahdon kunnioittaa minun teoksellani. Näin aloin järjestämään haastatteluja, joiden avulla halusin saada selville nämä 3 pääkysymystä. Miten monikieliset ihmiset havaitsevat itseään? Mitä tunteita monikieliset ihmiset kokevat monikielisyydestään? Ja miten monikielisyys vaikuttaa monikielisten ihmisten suhteisiin muun maailmaan kanssa? Näihin kysymyksiin liittyen minun teos sekä kysyy että vastaa. Haastattelin yhteensä 8 henkilöä, 8 kaveria. Alkuperäisesti oli tarkoitus haastatella 10, mutta onnistui vain 8. Jokainen 8 ihmisestä kiltisti luotti minulle heidän tarinoita, tunteita ja menneisyyttä. Suoritin kaikista haastatteluista kerättyjen muistinpanojen analyysin, jonka perusteella teen pääpointteja korostavan yhteenvedon. Siinä paljastui paljon uutta tietoa, joka on opastanut minua työskentelyprosessissa. Työ lähti liikkeelle repimällä peiliä pieniksi osiksi. Suunnitelmin mukaan näitä osia halusin sijoittaa pään ympärille leijutusasentoon. Peiliosiin piti olla kiinnitettyinä sellaisiin metallisiin risuihin, sellaisiin oksiin, metallisiin juttuihin, jotka samalla liittyvät päähän muodostaen hiuspantaa. Tavoite oli viedä peili kokonaisuuteen kasvojen kanssa, mutta jossain vaiheessa tuli ilmi, että se metallinen konstruktio ei pitää peiliosat haluamissani kohdissa. Piti keksiä, miten ne pysyvät paikoillaan. En ollut tyytyväinen työn edistyksestä. Päädyin umpikujaan. Minulla ei ollut ylös kirjoitettuja varasuunnitelmia.
Kun ei tiedä mihin suuntaan jatkaa matkaa, improvisaatio on se avaintekijä. Tarvitsen inspiraatiolähteitä. Tarvitsen kohdata silmillä paljon visuaalista tietoa saadaakseni aivot toimimaan ja löytämään sopiva ratkaisu. Näinä päivinä olin erittäin huomioiva ympäristöäni kohtaan. Luonto, kaupunki, ihmiset, oma huone, mistä vain voi tulla just oikea ratkaisu. Silloin kävin kierrätyskeskuksessa katsomassa kaikkia myytävää. Löysin sellaiset värikkäät pörröiset väijerit. Muuten en löytänyt mitään oleellista. Saman päivän iltana, kun kävelin takapihan läpi rappukäytävälle, huomasin, että meneillään olevan kattoremontin takia minun talon julkisivu oli metallisten telineiden piirityksessä. Talon ja telineiden kokonaisuus muistutti minulle työtäni. Sitten ajattelin, että päähäneen kannattaa olla ahtaasti asetettuna päähän samalla tavalla kuin telineet minun taloon. Näin saisin haltuun suhteen kasvon ja päähäneen välillä. Nyt tarvitsen löytää sopivan alustan, ajattelin itsekseni. Yhtenä yönä en saanut nukuttua ollenkaan. En pystynyt pysäyttämään ajattelun myrskyä mielessäni. Unettomuuden keskellä muistin, että aiemmin kesällä olin ostanut IKEA-lampun torilta, jonka parissa tuli sellainen pyöreä muovirunko. Siihen mennessä en ollut vielä ehtinyt laittaa lampua kattoon. Ja seuraava aamuna hain sen muovirunkon kaapista ja vein sen koulun kierrätyskeskuksen vaijerin kanssa. Silloin matkalla myös poimin muutama oksa teidän varrelta, joten voisin kokeilla puun käyttöä työssäni. Tähän idean minua vahingossa inspiroi huoneessani oleva maljakko, jossa oli jo pitkään esillä seisonut puun oksaa. Materiaalikokeiluja käynnistyi. Ensimmäisen kokeilun jälkeen päähänen näytti tältä. Se tuntui ehdottomasti paremmalta aiempaa. Luonnollisten ja keinotekoisten materiaalien sekoitus oli nautinnollinen. Näin päätin todellakin ottaa puuta mukaan. Ja vaikka oksat olivathan kestävämpiä ja tukevampia kuin alkuperäiset metalliset langat, en silti tykännyt lopputuloksesta. Tuntui jotenkin taas, että se pääpointti jäi väliin. Ei ole perillä. Jäi jonnekin keskelle. Oksat olivat jotenkin irrallaan kasvoista, kun taas halusin molemmat yhteen. Jatkoon kokeilemista. Seuraavalla tunnilla sain teoksen valmiiksi. Oksat pois, muovirunko kasvojen päälle, kengännauha läpi, peiliosat kimppaan, pippurassit ja langot pyörimään, oksat osiksi ja kimppaan. Kauan tahdottu tyytyväisyyden tunto oli saavutettu. Tunnissa jollain maagisella voimalla tein kaiken loppuun. Se oli jotenkin hallitsematon impulssi, kuin kipinä, joka valaisi kaikkea sisältäni. Kutsuisin tätä olotilaa innoituksen hypnoosiksi. Siihen valmistelu kestää pitkä aika, mutta itse hypnoosi tulee odottamattomasti ja vain hetkeksi. Olin jo kokenut samanlaista ilmiötä ennenkin ja sen takia tiesin, että tämä olotilan mahdollistamiseksi täytyy syöttää aivoa raaka-aineilla, joista aivot sitemmin itse rakentavat lopputuloksen.
Ja lopputulos tässä kontekstissa ei tarkoita täydellisyyttä tai virheettömyyttä, vaan tyytyväisyyttä. Minusta saavuttaa tyytyväisyyden tunto omaa työstä kohtaan on tärkeintä. Olen tyytyväinen minun teoksestani, koska se toteuttaa omaa visiota, koska se näyttää minun idea ja tarkoitusta, koska se tuntuu oikealta.